Tää tässä on mun vanha näytönohjaan GTX 780 Asuksen DirectQ 2 jäähdyttimellä. Tää on toiminut todella hyvin viimeiset 3,5 vuotta, mutta viime viikonloppuna tälle kävi vähän köpelösti. Ja siitä mä voisin kertoa tarinan heti intron jälkeen. Eli, niin kuin mä sanoin, tää näytönohjaan on toiminut hyvin 3,5 vuotta, mutta siihen tuli muutos nyt viikonloppuna, ja tämä yksinkertaisesti vaan hajosi. Eli käytännössä mä olin pelaamassa peliä, ja sit se yhtäkkiä kaatui. Tää ei nyt sinänsä miltään kuulosta hirveän ihmeelliseltä, mulla kaikki näytöt meni vaan, kaksi näyttöä meni valkoiseksi, yksi punaiseksi, ja rupesi kuulumaan kuulokkeesta ääntä vaan koko ajan. Mä en ollut sinänsä hirveän säikähtänyt tässä vaiheessa vielä, koska se nyt on ihan, ei nyt voi sanoa normaalia, mutta siis niinku se ei nyt niin kamala asia vielä ole. Käynnistin koneen uudestaan. Menee pari minuuttia, kone kaatuu uudestaan. Mä ajattelin, että mulla on ylikellutuksessa jotain vikaa, mä otin ylikellutukset pois. Sen jälkeen tää kone toimi, tää näytönohjaan toimi hyvin, sanotaanko vaikka, että 24 tuntia seuraavana päivänä. Mä pystyin pelailemaan vielä hyvin pelejä sillä ihan vakiokellolla, ei mitään ongelmaa. Mutta sitten illalla se kaatui taas jälleen kerran. Ja sen jälkeen kone ei enää suostukaan käynnistymään, joten voisi sanoa, että mulla on nyt kädessä tämmönen aikanaan 400 euroa maksava tiiliskivi. Mä en tiedä, mikä tässä on vikana, mä yritin availla tätä näin. Otin jäähyttimen pois ja yritin katsella, että onko jossain konkissa tai jossain muussa jotain vikaa. Ei mitään hajua. Joten tää nyt on yksinkertaisesti vaan rikki. Ja me piti tietenkin ratkaista tää ongelma. Ja mulla tulee nyt kyllä näköjään tästä aika pitkä tarina. Me jostain sitä puhun aika nopeastikin tällä hetkellä, joten pahoittelut siitä. Mutta niin, me piti ratkaista tää ongelma jollakin tavalla. Ja me yritin katsella vähän netistä näyttiksiä. Ja Joensuussa on jostain kummallisuus ihan älyttömän huono valikoima näyttiksissä. Eli se oli, jos mä katson tori.fi:stä myydissä olevia näytönohjaimia, niitä oli 9 kappaletta, ja kaikki niistä melkein oli, kallein oli 135 euroa, ja se oli 1050. Ja mä halusin ehkä pikkasen korkeampaa teho-suorituskykyä, koska mulla on 1440p-näyttö, joka on siis 140Hz, ja se vaatii aika paljon tehoa. 780 ei riittänyt 1440p-resoluutiolla oikein. Mulla oli tarkoitus, että mä ostan kuitenkin uuden näytönohjaimen tässä näin syksyn mittaan. Mutta tää nyt vähän tuli normaalia aikaisemmin, koska vanha hajos. Joten uusi näytönohjan löytyy tästä näin tämmönen. Eli KFA 2 1070. Mä tosissaan ostin tän käytettynä. Mä maksoin 370, joka on minun mielestä aika kohtuullinen hinta käytetystä 1070. Mä olisin mielellä ottanut kyllä AMD-näytönohjelmia, kun mä enemmän tykkään AMDstä näin henkilökohtaisesti, mutta siinä oli se ongelma, että yksinkertaisesti niitä ei vaan löytynyt. Joten tää nyt on tyhjä tää paketti, mulla on jo koneen sisällä tuo näytönohjaaja, mutta katsotaan kohta miltä se näyttää. Tämmösen ostin. Ja pistin koneeseen ja kone taas toimii, joten yes, hyvä niin. Ja muutaman päivän joudun tosissaan ilman tietokonetta olemaan, koska minun prosessorissa ei ole omaa näytönohjainta, jolloin minä en voi sitäkään käyttää, jolloin käytännössä mulla pitää olla erillinen näytönohjain, mutta koska se hajos, koska tämä hajos, mulla ei semmoista ollut. Joten mennään nyt katsomaan vähän, minkä näköinen tämä uusi näytönohjain on ja vähän minun mielipiteitä siitä. 1070 ylipäätänsä on aika helkkarin tehokas näytönohjaaja verrattuna vaikka tuon 780. Jos verrataan 780 niin johonkin Nvidian nykyisiin sukupolven näytönohjaimiin, niin se on ehkä pikkasen heikompi kuin esimerkiksi 1060. Joten se ei mikään kovinkaan tehokas kortti enää nykypäivänä ollut. Silloin kun mä ostin sen, niin se oli yksi tehokkaimmista, jos se lasketaan näitä Titan X:iä. Eikö hetkinen, Titan X? Joku Titani silloin oli, ja sitten niin kuin, 780 Ti. Joten tää oli aika tehokas kortti siihen aikaan, mutta nykyään se ei tietenkään pidä enää paikkansa, koska tuo kortti julkaistiin, oliko se 4 vai 4,5 vuotta sitten, joten siitä on oikeasti jo ikää tullut tuolle kortille paljon. Mutta joo, eli tältähän näyttää tämä meikäläisen 1070 nyt, eli tässä on tosiaan 8 gigaa muistia, se on muuten ihan täysin tavallinen, tai se on kaikin puolin sinänsä tavallinen 1070, mutta siinä on KFA:n oma tuuletin, joka on itse asiassa aika hyvin pitänyt kyllä niin kuin lämmöt kurissa, eli jos pelatessa silloin kun on 100% rasitus näytönohjelmalla vakiokellolla, se oli jotain luokkaa 68-70 astetta maksimissa, joka on minun mielestä ihan kohtuullinen lämpötila, koska yleensä nämä jäähdytyssysteemit, mitä näytönohjelmissa on, ne pistää sen näytönohjelman niin kuin tuuletin profiilin sillä tavalla, että se 80 asteen kohdalla rupeaa tuulettamaan niin kovaa, että se ei mene sen yläpuolelle. Mutta tämä pysyy 70 asteessa, ehkä pikkasen sen yli, en ole ihan varma, mutta kuitenkin se on aika kohtuullinen minun mielestä. Koska mä ostin nyt tämän on tehokkaamman näytönohjaimen, niin se tarkoittaa myöskin sitä, että mä lopultakin pystyn pelaamaan pelejä 1440p 140Hz näytöllä sillä tavalla, kun on silloin tarkoitettu sille näytölle. Mä ostin tämän näytön just sen takia silloin kesällä, että mä homman paremman näytönohjaimen, jolla mä pystyn myös käyttämään sitä. Tämä vähän viivästyi tämä näytönohjaimen ostaminen sen takia, koska mä ottelin näitä AMD Vega-näyttiksiä. Ne ei ihan ollut niin hyvät kuin mä ajattelin tai toivoin,
mutta ne on ihan kohtuulliset kuitenkin. Mä saatoin, tai harkihin silloin, että mä ostan Vega 56, mutta niiden saatavuus on tällä hetkellä niin heikko, että yksinkertaisesti mä en vaan voi saada niitä, joten oli vähän pakko ottaa tämän käytettynä 1070. Koska se oli ainut, mitä tuli Joensuutta sai, ja mä halusin nopeasti saada itselleni uuden näytönohjaimen. Eli ero 780 ja 1070 välillä on seuraava, eli jos mä pelaan pelejä Full HD:lla ja tuolla 780, niin FPS esimerkiksi vaikka PUBGissa on noin, sanotaanko vaikka, että 70-120. Mutta sitten kun pistää 1070 kiinni ja pelaa PUBGia, niin se on 1440 resoluutiolla se sama FPS. Ja vähän ehkä jopa korkeampi, vähemmän stutterausta ja tämmöistä, koska siinä on enemmän muistia. Joten se on aika kohtuullinen, voisi sanoa näin. Eli 1440p-näytössä on tosiaan 78% enemmän pikseleitä, joten se vaatii myös aika paljon enemmän suoritustehoa. Ja saman olen myös huomannut muissakin peleissä, eli FPS on apattirella sama, mutta vain isommalla resoluutiolla, joka on minun mielestä hyvä. Jos on 1080p-näyttö, niin FPS-boosti on ihan merkittävä, sanotaanko näin. Mä en oo testannut, koska mulla on tosissaan 1440p-näyttö. Mut kuitenkin mä en yhtään ihmettele, että jos ostaa 1080p-näytölle 780 tilalle 1070, niin se on oikeesti aika merkittävä niin kun ero, parannus vanhaan verrattuna. Mutta joo, siinä oli oikeastaan kaikki tämä video aihe. Tässä videossa ei ollut varsinaista niin kun semmoista pointtia tai jotain tutorialia tai mitään muuta. Tää oli vähän niinku vaan kerroin, missä mennään. Käytännössä tämän näytönohjaimen hajoamisen takia esimerkiksi setup-video vähän myöhästyi. Mä olin aloittelemassa kuvaamaan setup-videota just silloin, kun tämä näin hajosi sinä päivänä. Mutta onneksi mä en kuvannut, koska nyt mä saan tämän 1070 mukaan siihen uuteen setup-videoon. Joten semmonen on tulossa, joten otelkaa sitä. Ei mulla muuta oikeastaan tällä videolla ole. Tämä näin pitää miettiä, että keksi jotain tehtävää tälle näin. Mä en oikein kehtaa uunitellakaan tai mitään muutakaan tehdä tälle näyttökselle, koska tässä on muoviosia täällä näin piirilevyssäkin ja ne ei hirveästi tykkää uunittelusta. Mutta niin, kiitos kun otat videon. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta, mä en tiedä oliko tällä mitään arvoa loppujen lopuksi, mutta toivottavasti oli. Nähdään seuraavassa videossa, joka on todennäköisesti setup-video, en lupaa vielä mitään. Morjens.